Mä olin mielettömän hyvä myyjä. Mä möin mielikuvia ja hyvää ihoa. Mut kun ne rypytkin kuuluu elämään. Mä hyppäsin oravan pyörästä ja jätin työn, joka ei merkinnyt mulle enää muuta kuin palkkaa. Korvausta menetetystä vapaa-ajasta, niin kuin sanotaan. 30-vuotiaana mä sitten lähdin opiskelemaan alaa, joka oli mulle täysin tuntematon. Mä pelkäsin epäonnistumista. Eniten mä pelkäsin pistämistä. Voisinko mä näillä käsillä pelastaa jonkun hengen tai luoda terveyttä? Opiskelun ja työharjoittelun myötä mä opin voittamaan pelkoni ja opin luottamaan itseeni. Nyt mä voin näillä käsillä punnita vauvan, rokottaa ja ottaa vaikka verikokeita. Ja mä tunnen tekeväni työtä, jolla on todella merkitystä.